No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tällaisesta kirjasta. Hermann Hesse Siddhartha. Tää oli tällainen äänikirja, jota mä kuuntelin tuossa samoin kuin mä maalasin. Tää oli semmonen uudenlainen tulkinta tästä Buddhan tarinasta. Ja mun mielestä tää oli tosi mielenkiintoinen siinä mielessä, että tässä oli niinku silleen, että tässä oli kaksi hahmoa periaatteessa. Tässä oli tää Siddhartha, ja sit tää kerrottiin vähän sille epäkronologisesti, että ihan niinku tää ei niinku oikein uskonut näihin Buddha-opetuksiin ja pystynyt sisäistämään niitä, ja sitten se eli sitä maallista elämää ja muuta, ja sitten se kärsi siinä ja muuta, niin mun mielestä tää oli semmonen mielenkiintoinen tulkinta siitä, että miten tää on, että mikä ton ylipäätänsä ton Buddhan tarinan tarkoitus silleen on. Ja tässä oli semmosia juttuja, jotka varmaan perustuu niinku kirjailijan kannalta ihan kokemukseen. Ei tommosia voi niinku kirjoittaa vaan ihan kuulopuheiden perusteella, että silleen, mut jos pitää sanoa siitä, että oliks tää esim. hyvin kirjoitettu, niin tää oli mun mielestä tosi hyvin kirjoitettu siinä mielessä, että vaikka niinku kuvailu oli tosi minimalistista, niin ja tosiaan jos kirjaa fyysinä, niin se on vaan joku 150 sivua, niin kuvailu oli loppujen lopuksi aika vähän, mutta kyllä mä kaiken silti näin hyvin realistisesti, mitä siinä oli. Et sinänsä se ei aina tarkoita sitä, että jos asiat kuvaillaan tosi tarkasti ja monella sanoilla, niin se ei tarkoita sitä, että se on hyvää kuvailua sen takia, koska ihmisen on taipumuksen unohtaa, niin jos sä selität ihmiselle niinku kolme lausetta jostain asiasta, niin se on luultavasti unohtanut jo ennen ensimmäistä kaksi, ennen kuin se päädyt siihen kolmanteen, joten tää on niinku just kuvailus hyvä ymmärtää, että vähemmän on enemmän, jos sä osaat valita ne oikeat asiat. Ja tää oli osannut valita ne oikeat asiat. Tässä oli semmosia keloja mun mielestä, jotka oli niinku vaan semmosia niinku maallistuneen ihmisen näkemyksiä niinku asketismista esimerkiksi. Niin, periaatteessa ne oli niinku puolisokeet keloi mun mielestä, mut se on ihan ymmärrettävää toisaalta. Mutta tää oli joka tapauksessa tosi mielenkiintoinen niinku kuunnella. Ja tässä ajatellaan tosi isoja asioita silleen, että semmosia tosi niinku merkityksellisiä asioita ihmisen elämästä siitä, että miten se kannattaisi esimerkiksi käyttää. Ja tää kirja inspiroi mua silleen, että kun mä yksi päivä kuuntelin tätä ja maalasin sellaista maisemaa, ja se meni aika vituiksi. Ja sit mulle tuli semmonen vitun vihainen olo siitä, kun se meni vituiksi. Sit mä rupesin tekemään tein kaksi tommoista abstraktioa, ja niistä tuli tosi hyviä, ja mä kuuntelin tätä siinä samaa. Niin se jotenkin niinku auttoi mua me niinku kääntyy silleen sisäänpäin niinku sille, että se oli mun mielestä kans hyvä juttu, mut tosiaan tää on vähän semmonen kommentaari siitä, että minkälaista on niinku askeettinen elämä ylipäätänsä, Ja johtaako se loppujen lopuksi siihen päämäärään, mitä on niinku ajateltu
tässä on niinku, kun Siddhartha Gautama Buddhan, niin elämähän meni silleen, että se oli eka niinku samana. Elikkä tämmönen asketti, jonka elämä perustuu semmoiseen total renunciationiin, niin hän oli ensi sellainen, mutta sitten hän keksi tämän keskitie tai tämä middle way, niin joka ei ole ihan niin vaativa, jos nykyihmisen näkökulmasta katsotaan, niin se on ihan natsipolku siis siinä mielessä, mutta että jos katsotaan niitä buddhalaisia munkkeja, jotka toteuttaa tätä tietä, niin on se hyvin vaativa, mutta sitten että saavutetaanko sillä se päämäärä, johon ollaan menossa, niin kyllä se periaatteessa on mahdollista saavuttaa se, mutta sitten mun mielestä tässä oli just sitä semmoista tietynlaista tommosen niin sanotusti älykkään ihmisen skeptisyyttä, joka sitten niinku tavallaan estää sitten tämmösen niinku, ja epäilyä, joka sitten niinku tavallaan estää sitten tämmösen niinku todellisen harjoituksen sitten, mutta niinku silleen, että tämä on toisaalta hyvä, mutta toisaalta on huono, mutta tässä on vähän vaikea sanoa, että mikä tämän kirjailijan oma näkemys esim. Buddhalaisuudesta on. Mun mielestä tällä kirjailijalla on aika paljon kokemusta ainakin buddhalaisuudesta ja buddhalaisesta harjoituksesta. Tällä on kokemusta. Ja sitten varmaan nämä perustuu hänen omiin kokemuksiinsa kanssa, nämä ajatukset, mitä tässä on. Aika paljolti. Että näin. Tässä on vähän sekoitettu tämä kirjailija omia ajatuksia ja sitten tämä niinku virallista Buddhan tarinaa periaatteessa. Tässä on vähän sekoitettu näitä ja tästä tulee mielenkiintoinen kokonaisuus sitten. Mutta joo, mä suosittelen kuuntelemaan tämän, tämä on kokonaisuudessaan kestää joku 5 tuntia. Ei mikä paha. Suosittelen kuuntelemaan tämä niinku tarkoitus on varmaan pistää pohtia sitä, että mikä ylipäätänsä on merkityksellistä niinku ylipäätänsä buddhalaisuuden opetukset on tarkoitus pistää pohtia ihan sama asia, mutta jotenkin tää niinku miten tää kertoo tän, niin mun mielestä tää on tosi hyvä, koska tää on toisaalta kriittinen koko buddhalaisuutta kohtaan, mutta sit toisaalta ei, koska siinä on just se, että tää päähenkilö tässä niin ei kyennyt hyväksymään niitä opetuksia, mutta sitten se, että mihin se johti, kun se ei kyennyt hyväksyä niitä, niin sitten se tavallaan tajuaa sen siinä loppuvaiheessa, että vittu, että mettään mentiin ja silleen, niin niin, että tavallaan se, mistä mä tykkäsin tässä, niin oli se, että tavallaan tässä oli just niitä, just se, että mitä sä voit oppia tästä buddhalaisuudesta, jonka sä voit sijoittaa sitten niinku muuhun elämään. Et esimerkiksi kirjailijat ja taiteilijat niin voi oppia tästä uskonnosta ihan hirveästi asioita, joista on ihan vitusti hyötyä, niinku disipliiniä ja sitten just tämmösiä juttuja, että mitä sä osaat esimerkiksi olla syömättä niinku silloin, kun se sun homma ei skulaa. Ja sillä, että jos sä osaat paastota ja sitten jos sä osaat meditoida ja sitten jos sä osaat ajatella, niin niinku tää sano tässä, sulla ei ole ikin mitään hätää.
Mutta sitten jos ensimmäinen kerta, kun sulla tulee nälkä, niin jos se sysää sut heti takaisin maailmallisiin hommiin, niin jos se on sitten näin, niin sitten tavallaan niin ei sulla sit mitään mahista periaatteessa semmoisissa jutuissa, jotka tulee enemmän spiritistä, niin kuin taide ja sitten kirjallisuus esimerkiksi. Niin, koska ne visiot tulee vasta sitten, kun sä oot niinku rajalla. Mut joo, tällainen kirja. Mä tykkäsin tästä, suosittelen kuuntelemaan. Mä kattelin vähän muitakin Herman Hessen kirjoja, mutta ei sillä ollut hirveästi, mutta mä tykkäsin jävän tyylistä kuitenkin niin paljon. Mun mielestä tyyppi ei mitenkään erityisen humoristinen, mutta ei toisaalta myöskään kovin totinen. Et jos miettii, niin mulle tuli mieleen heti tästä tyylistä, miltä tyyppi edes puhuu, niin toi Jiddu Krishnamurti. Ja mä en tiedä mistä johtuu, mutta mulle tuli vaan mieleen Krishnamurti, hyvin samantyylinen niin kuin ulosanti, niin kuin silleen se tyyli. En tiedä, mut jotenkin semmonen vaan tuli mieleen. Mut joo, eipä mulla oikeastaan muut tästä asiasta ole sanottavaa, että kiitos, että kuuntelitte.